Eli hyvät naiset ja herrat, tämä on Aktiivi TV:n ensimmäinen jakso. Joten tänään... Mitä ihme? Tässä se on. Tietääkö jengi mikä tämä on? Se näyttää olevan tyhjä lasi. Nimenomaan. Teidän arvauksenne, jos teillä oli arvauksia mikä tämä oli, voitte laittaa sen kommenttiin tälle videolle tunne alas niikuin. Ja tässä videossa ja miksi meillä on lasi, niin se tarkoittaa, että me teemme jotain hyvää juotavaa. Ja se hyvä juotava on nimenomaan kakaota. Eikä niinku kakaota, näette varmaan ton niinku paketin tässä. Sitten me nappaamme täältä Milbonan rasvatonta maitoa. Ja tämä on siis aika moni käyttää tätä samaa reseptiä, mutta me lisäämme tähän jotain hyvin uutta. Nyt lähdette mainostauolle, jossa kuulemme Seba Aktiivi vapaa kappaletta. Se on vaan promoversio, jos se koko biisi kuitenkaan. Se on Seba Aktiivi, mikä meininki? Yo! No hei, tervetuloa taas takaisin mainostauon jälkeen, eli tänne keittiöön, minun kotiini. Ja minun salainen reseptini on, minun piti just se paljastaa, mutta te menittekin tauolle, anteeksi siitä. Elikkä tämä on salainen resepti. Tätä me laitamme 2 teelusikallista siinä sekaan. Elikkä eikö me aleta vähän kokkaamaan? Eli ensin me laitamme tämän tyhjän lasin tähän, te olette aika lähellä, joten näette sen kunnolla. Sitten me laitamme tätä kaakaopulveria. Täällä on tosi vähän, niin odottakaa hetki. 2 ruokalusikallista sekaan. Sen jälkeen laitatte Milbonan maitoa sinne. Se täytyy olla Milbona, muuten tämä minun tekemä resepti niin ei toimi. Ja me emme nimenomaan sitä vielä sekoita, vaan teemme tälleen. Nyt laitamme tätä sokeria sinne mukaan. Se on vain 1 teelusikalle, muuten siitä tulee liian makeata. Ja tällä samalla teelusikalla me sitten sitten sekoitamme itse juomankin.